Terve Vesku. Terve, terve. Mitäs kuuluu? No kiitos kysymästä, ihan hyvä, että syksy tässä ensin katseltu muiden kärkijoukkueiden pelejä ja sitten vähän otettu happea ja ruvettu miettimään tulevan harjoituskauden kuvioita. No, kauden päättymisestä on nyt jo hyvä aika ja kausi on käyty läpi ja laitettu pakettiin. Minkä kouluarvosana antaisit omille suojateille? No joo, viime kausi oli aika, voisiko sanoa, aika monivivahteinen ja ainakin kaksivaiheinen. Että alkuun tuli paljon tappioita ja peli oli tasoltaan heikkoa ja sitten löydettiin kyllä omassa pelissä jonkinlainen punainen lanka ja peli rupesi kulkemaan. Että se loppuhan se aina jää mieleen, niin kyllä siitä ihan tyydyttävä arvosana vähintään. Joo. Onko jo ajatustyö ensi kauden koosteesta jo pitkällä? No tietysti hirveästi ei vaihtuvuutta joukkueessa ollut, että kyllähän peruspalikat on varmasti kohdillaan, mutta toisaalta on ihan mielenkiintoista, että meillä on aika monellekin pelipaikalle, niin voisi sanoa tunkua, että siinä on kilpailu kuitenkin tietystä pelipaikoista. Joo. Miten tämä hallikausi tullaan viemään läpi? Onko selkeä koosti ja 9 ja 12 nipusta valmis, mitä lähdetään ajamaan sisään vai onko eri variaatioita, joita kokeillaan hallikauden aikana? No kyllä varmasti jonkun verran kokeillaan. Että siellä on, niin kuin äsken sanoin, niin muutama paikka on varmaan semmoinen, mihin on selkeästi kilpailu ja kyllähän siinä täytyy kokeilla niitä ja antaa pojille mahdollisuus näyttää kykynsä ja sitä kautta hakea se paras mahdollinen kooste. Että siinäkin mielessä nuo hallipelit on mielenkiintoisia ja tärkeitä. Joo. Onko pelijohto sinä ja Tuuva nyt lähinnä niin pitänyt keskenään yhteyttä syksyn aikana vai onko vedetty happea uutta kautta varten? No kyllähän happea on vedetty, mutta kyllä jonkun verran oltu yhteyksissä tietysti ja ei siellä voi välttyä näistä pelihommista puhumasta. Mites tämä aikaväli tästä ekasta leiristä Halli SM:iin tullaan jaksottamaan leirien suhteen? No kyllä siinä muutama leiri on ja tietysti sen voisi sanoa, että koko ajan kun mennään tulevaa pelikautta kohti, niin hommahan tiivistyy, että tässä alussa nyt on vähän pitempi tauko seuraavaan leiriin ja homma on paljolti kuitenkin niin fyysistä harjoittelua ja sit sitä niin kuin tihennetään pikkuhiljaa. Ja se mikä siihen tietysti vaikuttaa on myös tuo Joensuun areenan tilanne, että miten sinne saataisiin vuoroja, niin kyllähän ne pyritään sitten käyttämään lajin ehdoilla niin ehdottomasti niin hyvin kuin mahdollista niin hyväksi. Minkälaisen painoarvon pelijohtaja yleensä antaa Halli SM:lle? No kyllä, itse on aina pitänyt niitä kovassa arvossa ja ne on tosi hyvä talvikauden piriste ja aina tietysti kun pelataan, niin voitosta pelataan ja se on erittäin hyvä ja jos kuvittelee sen niin, että ilman noita hallipelejä mentäisiin keväälle harjoituspeleihin, niin kyllä se melkoista hakemista olisi. Kyllä ne on siinäkin mielessä tosi tärkeitä. Sitten Superpesistä pelataan taas ensi kaudella 12 joukkojen voimi. Uutena joukkueena Superiin nousee Alajärven Ankkurit. Millaisia ajatuksia se pelijohdossa herättää? No ihan mielenkiintoista, että varmaan onko yli 10 vuotta joku Ankkurit on viimeksi ollut ja perinteikäs seura ja tietysti oman pelaajaura ajalta, niin etenkin alkuajoilta, niin oli tosi kova ja paha paikka pelata ja ihan positiivinen, että tuommoinen perinteinen paikka nousee ja varmasti on innokas ryhmä ja näin ja kaikin puolin positiivinen. Et näe ongelmaksi että Pohjanmaalta taas yksi joukkue lisää, että noin niin pelaajien suhteen, miten siellä riittää pelaajat Alajärvellä ja katsojat ja noin, niin mitä mieltä siitä niin henkilökohtaisesti? No en tiedä, mä oon aina ajatellut sen silleen, että jos kilpailullisesti joukkue nousee, niin kyllä se on sen paikkansa ansainnut ja muut asiat tulee siinä sitten mukana ja jos siellä on jotakin ongelmia sen suhteen, niin se on sitten eri asia, mutta en usko, että eiköhän siellä on pelaajia kuitenkin valtava määrä Pohjanmaalla ja jos ei niitä olisi, niin ei varmaan joukkue olisi noussut sitten, että en näe sitä ongelmaa. Joo. Vielä loppuun, joko HIFK-fani on toipunut mestaruuskrapulasta? Joo, ei semmoista ollutkaan, että
täysillä kohti uutta. Jees, kiitti Vesku. Kiitos.